Yo, sup G? Mitä vielä? Kiva nähdä. Fuga. Avaa tästä rohkeasti lähemmäs. Sinä kuvataan videoissa. TikTokki. Kuvataanko tää jotain videoa? Kuvataanko jotain videota? Onks tää jotenkin järjestetty juttu vai Tuliks kaikki tänne vaan silleen random? Niin just sitä. Määrä näkyy, joo. Just sitä. Takan pitää huudella sieltä. En mä näe teistä ketään, että raha on mun tiellä. Pikku lomakohde kaupunki on vien. Kun ne kysyy kulumisiin, vasta niille tuoda pien. Tein rahaa niinku viimeistä päivää. Punapohjat jalassa ja veressani väistää. Ei puhu päällä, niinku hiveli on häissä. Toisessa kädessä meni, toisessa kasvun turrepäissään. Nyt on vihdoin, raha pikkoi. Kirja kodi kysy et mis noi. Puren huuliin, niinku light skin boy. Mä puren huuliin, niinku light skin boy. Kun meen kauppaan, en kato hintoi. Eikä tytöt tykää näyttää mulle rintoin. Puren huuliin, niinku light skin boy. Niinku light skin boy. Mitsun tyyppi valoittuma, tekee perusua. Olen kollut sydämi, siitä tuohon valheella. Eka light skin, joka voitti Emma. Impinen tukon potin on seuraavaksi olen Venla. Ennen mä en kelvannut niille, nyt ne mua janoo. White boy otti aurinkoa, mut mä näen se paloo. Darkskinit venaa kännykkä kourassa auringon valoo. Laiskin vallan kulmo sanonut, mitä ne sanoo. Mitäs sano? Mennä vaan ympäri täältä, päästään tonne päätyyn, vedä oikealta. Laita vaan maksi auki viereen. Vittu mun on pakko safkaa. Hyvä paikka. Tää ei oo Suomesta tää auto. On! Suomi auto. Oikein. Mä tein sen itse. Tulin kotiin ja mun katse oli helinen. Mut pahet on tehnyt näistä kaikista eniten. Ja mun takana on meninen. Se kysy miks mun kutsipoitani on verinen. On hysys niinku D. Pari ei tulla mimien kova perien. Mulla ei oo pysy, mulla on tees. Mulla on teen. Jos salisin ottaa kuvi, kuhun mua ei tunnista niistä. Ja mun kaupungis moni tee näin. Saavutteen koko Maybach, aina siellä missä on peidät. Mitä mun raikko cold killa house fact, niin sopari reiteen. Pelle mä herään aamun silleen, mitä vittusa mä tein tän. Silti mieles velkä leipä. Vieläkin mieles velkä leipä. Miten on meltä jo väliin? 300 huida mun käsis, mut tota ei poppasis pädi. Aikaa tehdä bagi, mun kikillä painava tagi. Mä en saavu kävy vaan kääri, moni näistä jäävis vaan jätti. Muistan kun mulla oli lounana unta ja illalla sen bäkin nullinen. Kolmas erä. Selkeästi real talk. Jooni oli parempi tänään. Mulla oli sellaisia noobilyöntejä, supermieslyöntejä, niistä tuli aina leukaa. Se rokotti paljon. Se oli se ongelma. Kaksi kuukautta, mitä löytät? Se näyttää aika hyvältä.
ihan liikaa loppuun. Pysyks tatuointi? Miten tollasia tehdään? No miksi mä odotan sitä? Muutama mä länkäsin hyvän, mutta aika vähäinen. Mitkä fiilikset pääottelusta? Niin Teo vasta Onkman. Siis kun mä jännittää kyllä ihan sikapaljon tuo ottelu, koska meikä on Teon kaveri ja on paljon treenannut Teonkaan, niin jännittää Teon puolesta varmaan enemmän kuin Teo itteensä, mutta mä luotan kyllä Teon tekemiseen, se on tehnyt koko päivän töitä ja hirveästi nyt eteen, niin työ palkitaan ja no, se me nähdään kohta puoli tuntia, niin äijä Lepakotiin koskaan nuku, hei. So many dead president, pojo on tehnyt racks, hei. So many dead president, pojo on tehnyt racks, hei. So many dead president, pojo on tehnyt racks. On for them, tykkään olla takapenkillä, Ami voi vippaa kuul, hei. Passa Zaza, passa kaasu, mun tavoite on koskee kuut, hei. Poppa naama pari nami, jos tää vähemmän sallii. Mä voi hittää kerran mami, mut teen wifi tadia. Mulla on mennyt lujaa niinku ralli, mä oon tehnyt mania. Kuljen presidenta Chevy, välillä Maserati. Lepakotiin koskaan nuku, hei. So many dead president, pojo on tehnyt racks, hei. So many dead president, pojo on tehnyt racks, hei. So many dead president, pojo on tehnyt racks. Oikeesti! Muistin se viimeksi kun mä katson. Ollaan tää aina sporttelu. Kurali tuo enemmän. Siis jompikumpi voitti. Oli urheilu sellainen matsi, joka ei osaa. Se vaan. Tuntuu, että se lähtee, mutta se ei vielä lähde, mutta sitten me tehdään vielä semmoinen laskin, että on 4. Se... Ja mulla on ainakin niinku mikit tässä. Mulla on mikit tossa, niin sit tulee hyvät vitun. Edes noin bagit siihen onkin vaan siihen. Joo, lavan sivu. Paljon kelloa? Jaanko meidän pitää mennä tuohon? Uutta vaille. No niin, fiilikset. Nopeat fiilikset. Fiilikset.
et kirjoita vaan mun lifeista. Anna mulle biitti, niin musta tulee lortoa. Eli mä oon valmiina nussii kaikki. Ollut niin helvetin liekeis mietiin, onks tää saatana ohjaa raktiin. Mä oon sisäheittäjä eli tehnyt tän lapsia, näyttelin jengille baarit. Monsterin vaada mun keikoilla, Big Money paidas ja testois. Välillä on käynyt myös petskoi, nykyään koita vaan vältellä leffoi. Tänä vuonna kerran näet mestoi, ovesta ove kun perisin velkoi. Mietin vasta joka kerran, nyt Jore ja Popakaa tehdä niitä pressoi. Tuossa juot. Mulla tuli uusi kokemus.